Olipa kerran kuningas. Hänelle oli syntynyt perillinen, ainokainen poika. Vaikka kuningas kuinka yritti, ei poika koskaan ollut kiinnostunut hallitsemisesta eikä omaisuudesta. Pojasta kasvoi mies, joka päätti lähteä ja jättää kuningaskunnan taakseen. Hän oli väsynyt ihmisiin, jotka kaikki olivat vuorollaan pettäneet hänen luottamuksen ja ahnehtivat vain rahaa ja valtaa. Hän näki, että ihmiset olivat sokeita ja kuuroja hänen sanoilleen. Hän oli näennäisesti menettänyt kaiken, mutta samalla saanut kaiken, mistä unelmoi. Hän oli yksinäinen susi, jonka oma lauma oli hyljännyt. Yksinäisyys oli hänen ystävänsä. Hänellä oli vain pieni ränsistynyt mökki, jonka joku oli jättänyt taakseen autioituneeseen vuoristokylään. Joka ilta hän pesi riisikulhonsa ja käänsi sen ylösalaisin. Koskaan ei voinut tietää, mikä päivä olisi viimeinen, joten hän valmistautui jokaisena iltana kohtaamaan loppunsa. Hän oli valmis lähtemään. Hänellä ei ollut mitään menetettävää, eikä mitään saavutettavaa. Hän näki, että ei voinut muuttaa muita. Ainoa asia, jota hän pystyi muuttamaan, oli hän itse. Eräänä päivänä mökin ovelle saapui nuorukainen rähjäisissä vaatteissa. "Oletko sinä se erakko, jota olen tullut etsimään?" poika kysyi. "Sinä olet se, jota olet tullut etsimään", erakko vastasi. "Et voi hukata muuta kuin itsesi. Et voi löytää muuta kuin itsesi." Sillä hetkellä poika kumartui polvilleen ja poistui kiittäen. Sana mystisestä erakosta alkoi kiiriä ympäri maailman, ja kulkijoita saapui erakon tuvalle joka ilman suunnasta oppimaan hänen hiljaista viisauttaan. Paikalle saapui myös pojan isä, naapurivaltion kuningas, joka ei enää tunnistanut poikaansa. "Mistä voisin löytää kalleimman aarteen, jota olen etsinyt koko ikäni? Et voi hukata muuta kuin itsesi. Et voi löytää muuta kuin itsesi", erakko vastasi. Koitti erakon elämän viimeinen ilta. Hän tiesi olevansa valmis. Hän pesi riisikulhonsa tavalliseen tapaansa ja kävi lepäämään. Seuraavana aamuna hän oli poissa ja vuoteella lepäsi hänen paikallaan iso timantti. Mökin ovelle koputettiin. Kuningas oli ymmärtänyt viimein, kuka tuo mystinen erakko oli, ja palasi takaisin tupaan. Astui sisään ja näki vuoteella lepäävän jättimäisen timantin. "Vihdoin löysin sinut, poikani. Nyt vasta näen arvosi", totesi kuningas ja puhkesi kyyneliin.